Oikein hyvää päivää katsojat, Ronibak tässä näin, tervetuloa katsomaan videota, missä mä reagoin vauva.fi-sivustolle kirjoitettuihin juttuihin musta. Toimikohan tuo lause yhtään, en tiedä. Kello on nytten 11 illalla. Mä tulin just yhdestä tilaisuudesta, missä puhuttiin vauva.fi-sivustosta ja mä mietin, että onko kukaan kirjoittanut musta sinne mitään? Se oli pakko saada selvää. Mä nopeasti googlasin ja katsoin, että okei, siellä on musta juttua, joten mä en oikein tiedä, että mitä sinne on tullut. Mä aikaisemmin reagoin mun kanavalla siihen, mitä musta on kirjoitettu ylilautaan. Mulla on aina ollut yksi tavoite, minkä mä oon halunnut saavuttaa YouTubessa. Ja se on ollut se, että joku oikeasti avautuisi musta ylilaudassa. Ja se on ehkä semmonen sivusto, missä mua enemmän voidaan dissaa. Musta tuntuu, että vauva.fi mua ei ole hirveästi dissattu, koska mä en ole hirveän dissattava henkilö. Mut joo, eikö mä näytäkin fansilta? Tossa on vielä silityspöytä, jota mä en oikein saanut käyttää, sen takia tää paita ihan rypys, paitsi jos mä oon näin. Mä olin koko illan tälleen näin, ettei ainakaan ollut paita rypys. No niin, eiköhän mennä itse aiheeseen. Google.fi. Oikeastaan mennään vaikka jollekin toiselle sivustolle. Nyt tehdään niinku urpot googlaa. Ne menee jollekin sivustolle, klikkaa tuolta ylhäältä, kirjoittaa www.google.fi. Noin, ja sitten ne laittaa tonne hiiren ja kirjoittaa siihen, että vauva.fi Ronibak. Noin. No niin, saman tien isketään suoraan aiheeseen, tämän mä katoinkin jo. Joku on tehnyt 4.1. artikkelin Ronibak, ihana nuori mies. Katsokaa YouTubesta. Kyllä kieltämät kun mä näin tän, niin mulla tuli pieni virne naamalle, että joku on oikeasti tehnyt musta vauva.fi-sivustolle artikkeli, että Ronibak on ihana nuori mies. Sen enempää niinku tietämättä, että kuka tän lukee tai mitään, tai eihän se nyt varmasti ajatellut, että mä päätyisin lukemaan tän tänne näin. Kiitos vierailija. Tää on oikeesti ihanaa, että joku ajattelee musta tuolla tavalla. Mennään seuraavaan. Kuka on Suomen ärsyttävin vlogaaja? No niin, Ronibak. Eiköhän mennä kattoo, että mitä täältä löytyy. Kuka on Suomen ärsyttävin blogaaja? Noniin. Kysymysmerkki? Se ei sen enempää puhunut aiheesta. Ei näy Ronia vielä missään. Ärsyttäviä Papananaama, Ronibakkia, Jossu Tossua ja Sofia Konturua katson. Ei ollut ärsyttävä. Yes! Ronibak on ihana. Tää on ihan varmasti sama tyyppi. Mut kiitti, sä oot mun lempparikaveri. Sä, vauva.fi, fani, seuraaja. Jatka samaa mallia. Suomen Onision. Hei, mä mikään Onision oo. Vähän kiltimpänä versiona. 15 tykännyt ja 2 laittanut dislike. No joo, vähän kiltimpänä versiona. Kyllä mä ehkä vähän näytän Onisionilta. No en mä nyt tiedä. Hey guys, someone really disgusting, someone with a twisted mind, made a video En mä oo kyllä hirveästi kattonut Onisionin, että mä tietäisin, että minkälainen se on, mutta mä tiedän vaan, että se on ihan täys mulkku, mitä mä oon sit saanut selvää. Joten en ehkä haluaisi olla Suomen Onision, mä tykkään olla pelkästään Keemstar. Kivoin on Ronibak, viihdyttävä ja asiallinen. Olisi ainekset tehdä vaikka oma TV-ohjelma. Okei. 44 tykkää ja 1 dislike. En mä edes tiennyt, että tästä, niinku, tää vaan sanotaan, että Ronibak on tosi kiva. Oikeesti mä en niinku, mun motivaatio tehdä videoita just niinku räjähti kattoon. Että oikeesti mut nähdään tämmöisenä ihmisenä. En oottanut yhtään. Mä menen ihan sanattomaksi. Ei löydy mitään musta kai. Tää keskustelu on jatkunut aika pitkälle ilmeisesti. En tykkää mansikasta, mutta Papananaama, Ronibak ja Deata on hyviä. Ei vieläkään tullut, että ihan täys juustonakki. Mitä? Roni. Veronika. Melkein. Ei löydy Bakillakaan. Jaha, nyt ei enää puhuta musta. Mä oon niin irrelevantti. Taas Veronika. Roni myös jotenkin tosi symppis. No älä nyt viitti, lopeta. Vaikka mulla on rusetti ja tämmönen kiva Calvin Kleinin paita. Hinta oli 49,95 €. Video tehty yhteistyössä Calvin Kleinin kanssa. No ei oo. Kumpa ois? Jotenkin tosi symppis. Ite oot, lopeta. Sukat pyörii. Tykkää eniten Ronibakista, Onisionista. Sä niinku tykkäät Ronibakista ja Millä perusteella mä liityn millään tavalla Onisioniin? No okei, tässäkään nyt ei sanota, että ne niinku liittyis yhteensä, mutta onks mun kontentti lähellä mukaan Onisioniin? Jotakin meni vähän ohi. Tossa noin ei näytä olevan mitään. Seuraava potilas! Mä kattelin jossain vaiheessa tosi aktiivisesti Roni-videoita ja tein niitä Roni Dailies-kanavan, mutta sitten mitta vaan tuli täyteen. Nykyään kierran kaukaa kyseiset tyypin videot, jokin siinä vaan alkoi ärsyttämään. 12 tykkäistä 3 dislikea.
okei, ymmärrän. Mä kuitenkin teen joka päivä video YouTubeen ja sinänsä ymmärrän, jos alkaa vähitellen etomaan. Ja varmasti mullakin on semmosia aikoja, milloin mun videot ei ole hirveän hyviä ja ne menee tunteisiin. Ja Ronnie Dailies-kanavan videot oli hyvin erilaisia. Ja mä aina välillä mietin, että ehkä mä teen semmosia lisää, mutta tälle kanavalle, koska se, että mä pidän 2 kanavaa yllä, on aika rankkaa. Mutta en mä oikein tiedä, että mihin mä oon ylipäätänsä menossa mun elämän kanssa. Joten tää on nyt ihan mahdoton sanoa, että mitä mä oon mieltä, mutta kiitos rehellisestä kommentista. Miksi mä kiitän? Tää on vauva.fi, ei tää mikään mun sivusto. Tykkään Ronnie Buck. Yes! Onks tää vielä mua seuraava? Hyviä on Ronnie Buck. Kiitos. Ei tässä ollut enempää musta, mutta sekin oli positiivinen. Tykkään. Pitkä lista ja mä oon siinä mukaan. No nyt ei ehkä tunnu niin sellaiselta, että wow, mä olin niin spesiaali, kun tuossa on tyylin kaikki suomalaiset tubettajat. Tykkään Ronnie Buck. Joo, taas vaan pisteet satelee, boys. Pitäisikö mun itekin kirjautua tänne sivulle mun vauva.fi käyttäjälle? Ei mulla semmoista. Roni, Maria, Veronika, Maria, Veronika. Ärsyttävimmät. Okei, täällä löytyy Ronnie Buck ärsyttävimmistä. Okei. Nyt mä kyllä haluaisin vierailija. Kylläpä tää vierailija on aktiivinen kommentoija. Roni, kaikki on vierailijoita, joilla ei ole käyttäjä vauva.fi-sivustolla. No joo, kyllä mä tiedän, se oli vitsi. Pitää aina taas selittää kaikki koomiset jutut. Ja viimeinen sivusto, löytyykö Ronnie Buckia? Mä oon juonut yhden alkoholittoman oluen, joten se voi johtua siitä, että mun puhe on paljon sulavempaa kuin normaalisti. Tykkään muun muassa, ja sieltä löytyy Ronnie Buck. Yes! Hyvältä näyttää. Ei muuta kuin seuraava artikkeli pari. Totuus Suomi-tubettajista. Sisäpiiriläisen näkemys. Okei, meillä on joku sisäpiiriläinen paljastanut jotain. Löytyy tubettajista settiä, Deata livenä ujo ja hiljainen, kun taas videolla huutaa. No, aika lailla totta, mutta aika lailla moni muukin on sama juttu. Mä oon aika superhiljainen loppujen lopuksi, tai en mä tiedä mitä mä edes oon nykyään. Mä oon niin muuttunut YouTuben kautta ihmisenä, en silleen, että nyt se on muuttunut ja se on ihan erilainen. Joo, totta ihan easy bros. SPX Eetu tuntuu saaneen tarpeekseen YouTubesta ja faneista. Voi olla totta. Kyllä mitä on kattonut Eetun videoita, niin se on enemmän mennyt siihen suuntaan, että se on silleen ihannoista vanhaa YouTubea, missä oltiin vähän eri tavalla, missä vaan upattiin sitä, mitä tuli mieleen ja kuvattiin kännykällä tälleen ja oltiin silleen, että what up guys, tässä ollaan silleen tosi aidosti ja mä ymmärrän sen kyllä. Mäkin tykkään semmosesta superaitoudesta, mitä vaikka Casey Neistat on tehnyt. Ja mä yritän itsekin aina silloin tällöin tehdä niitä videoita, mutta jos ollaan ihan rehellisiä, mun elämä ei ole niin kiinnostava, että mä jaksaisin koko ajan kertoa mun omasta elämästä. Mä haluan kertoa jostain muusta, mitä maailmalla tapahtuu ja sellaista. Ronnie Buck, fiksu, ei yhtään sellainen höpö lässyttäjä kuin videoilla. Joo, se on kyllä totta. Mä osaan olla kyllä ihan asiallinenkin ihminen, joka varmasti joitain teitä voi yllättää, koska jos mä avaan vaikka mun fanipostia, niin mä heitän jotain ihan jäisiä pieruvitsejä 247, ja musta varmasti saa semmoisen kuvan, että mä oon aika idiootti, mutta no, olenhan minä kouluja käynyt, mutta siis mä oon myös aika semmonen tieteellinen kaveri loppujen lopuksi, ja tykkään tietää asioista, ja mä luen todella paljon, mä kuuntelen äänikirjoja vähintään 1 kuukaudessa, ja niin. Vaikka moni teistä varmasti näkee mut semmosena höpö lässyttäjätyyppinä, niin ehkä mä en oikeesti oo. Tai ehkä mä oon. Ehkä mä huijaan teitä taas. Miksi mä huijaisin teitä? Joo, tässä ei taida olla enempää musta. Entä Ronnie Buck? No se luki siinä juusto. Kuten aloituksessa sanoin, Ronnie Buck on fiksu, voisi kuvailla unelmavävyksi. Okei, tää on nainen. Unelmavävy. Wow. Unelmavävy. Nyt mentiin kyllä aika mielenkiintoisen aiheen pariin. Se, että joku katsoo mun videoita ja on silleen, että tossa on unelmavävyn aineesta. Taas kerran pisteet sulle. Toi on niinku taas näet, niinku, että vähän alkaa hymyilyttää. Silleen hyvällä tavalla. Miksi niin moni miestubettaja on homo? No niin, Ronnie Buck mainittu. Todella tavataan. Koska heteromiehet eivät elä huomioista samalla tavalla kuin homot. En mä tiedä. On miettinyt, että onko Ronnie Buck. En oikein ole saanut selvää hänen olimisistaan. Ei sillä, että siinä mitään väliä olisi. Mutta kunhan mietin, onko Ronnie Buck homo? Tästä saisi nyt semmosen thumbnailin. Mä oon silleen... Ei kun, tää ei oo semmonen thumbnail, että pitää olla silleen... Vaan pitää olla silleen... Silleen miettivästi, tiedättekö, silleen, että mä nyt mietin, että onko mä homo vai ei, koska se pitää miettiä silleen. Hetkonen, nyt kun miettii. Joo, semmonen artikkeli on aika mielenkiintoinen. Ja siinä taitaakin olla sitten kaikki. No täällä tulee video, älä mene sinne, vauva. Yes. Jep.
Tää oli kyllä ihan sairauska video. No, oho, näin paljon näyttökertoja. No en kyllä ylläty, koska tää oli oikeesti hauska. Miklu ja mun ensimmäisiä pelivideoita. Oh, those were the times. Mä yritän saada Mike pelaa mun kanssa vielä joskus jotain, mutta se nyt on vähän hankalaa, kun silloin kouluun sun muuta. Omia blögei. Että juosta, Blitz. Mut siis, tää oli oikeastaan yllätys. En saanut 2 kommenttia, missä oltiin negatiivisia silleen mua kohtaan, ja toinenkin oli vaan silleen, että en enää kato, koska en vaan niinku tykkää. Ja musta saa tykätä tai mua saa vihata, että se on mulle kyllä ihan sama. Luultavasti jos sä oot nyt tätä katsomassa, niin sä et vihaa, koska sä oikeesti jaksot katsoa näin pitkälle. Mutta siis, painakaa tykkäystä, jos haluatte lisää Valvo.fi reaktiovideoita. Joo, tää on tämmönen uusi sarja. Mennään seuraavassa videossa. Se on moro. Ja ennen kuin menette, tossa löytyy 2 vaihtoehtoa, mitä voitte mennä katsomaan mun kanavalta. Ja keskeltä löytyy Ronny Buck vaatemallisto, jos haluaa saada jotain, no ei tällaista asua, mutta lähes yhtä tyylikästä.